Heipparalla. Tämä on nyt kolmas aloitus mulla, kun mulla koko ajan läsähtää, kun mä olen, niin kun, kuten arvattua, niin joutunut huomaamaan oman rajallisuuteni, niin kun mä yritän opetella. Mä haluan luoda asioita, mä haluan oppia asioita, mutta sitten kun mä lähden oppimaan asioita Jennilandian ulkopuolella, niin sieltä tulee aika karuja faktoja vastaan siitä, että missä mun rajat menee, ja se on aika perseestä. En pidä siitä ollenkaan, anteeksi kirosana. Niin, esimerkiksi laulun suhteen, mä olen korkeimpien äänien suhteen äärettömän laiska ihminen. Ja jotenkin se on huomannut sen, että kun tallennetaan musiikkia, niin se tulee nätimmin esille, kun se laulaa korkeammalta, siis jos osaa laulaa korkeammalta. Silloin jos osaa, mä en, niin se tulee nätimmin esille sieltä, puhtaammin. Ja mä henkilökohtaisesti rakastan laulamista, laulamisen, laulu, niin mä haluan laulaa, vaikka mä olisin ihan täysin huono siinä. Ja sitten mä haluan tehdä musiikkia, ja sitten se vielä karumpi todellisuus tulee vastaan siinä, että mun aivot plus mun kyvyt, niin mä en pysty luomaan sitä tahtia. Mä teen tätä ihan niinku, siis mä haluan pistää kaikkeni siihen. Mä haluan oikeesti tehdä saakelin hyvää musiikkia. Niinku unohdetaan julkisuus ja myynti ja ei se kiinnosta. Mä haluan tehdä hyvää musiikkia. Ja tässä on sit se mun paras on tätä. Niin. Sitten pitää aina muistaa se, että miksi mä teen tätä. Ja se on se, että mä nautin tästä. En nauti siitä, että mä oon paska tässä, vaan mä nautin siitä prosessista. Se on mahtavaa. Mä nautin siitä, että mä saan luoda sitä jotain. Se, että se lopputulos on aina mitä on, niin mä en sen takia lopeta tätä, että mä en osaa. Vaan mä teen siksi, koska mä nautin siitä matkasta siinä välillä. Niin. Laulutunnilla on nyt sitten opeteltu sitä, minkä mä vaan arvasinkin, eli ja niin edespäin. Ja keskitytään sitä, että se äänituote resonoi täällä. Täällä näin, ja mä oon nyt yrittänyt laulaa semmosia lauluja, missä mä en koko ajan heitä falsetille, koska mä olen laiska laulaja siinä mielessä, että mä en oikein innostu. Jotenkin se prosessi siihen korkeamman laulu äänen tuottamiseen, niin se tuntuu semmoiselta kosmokselta, missä mä en pidä mun olotilasta ollenkaan. Ja musta tuntuu, että mä valehtelen, musta tuntuu, että mä huijaan, kun mä laulan korkealta. Jos mä edes osaisin laulaa korkealta, mutta jos mä yritän laulaa korkealta, musta tuntuu, että mä huijaan, sanotaan näin. Ja se äänityksissähän se tulee, jos osaa laulaa. Niin varsin hienosti esille. Mä en muista sanoiksi, mä tajun. Mutta, niin. Et mä luulen, että jos mä tekisin asioita, mitä mä osaan, niin mä laulaisin ja sit tahti olisi, ei olisi tahtia, koska en mä osaa tahtia. Mutta niin Niin. Mä nyt teen tästä tämmöisen prosessin. Mä katsoin YouTubesta, miten tehdään helpolla hyviä tahteja. Ja siitä huolimatta mä epäonnistuin tässä. Jei. Että tän takia mulla on Jennilandia, tän takia mulla on mun minumaani. Koska heti kun mä rupeen vertaa itteeni mihinkään Jennilandien ulkopuolella olevaan, niin musta tuntuu, että mä pistän vaan tuhkaa päälleni ja menen piiloon jonnekin. Niin sen pitäisi kuulua sieltä. Mä yritän opetella käyttää erilaisia soittimia. Sitä, miten ne lomittuu sinne, ne soittimet. Miten ne soi eri kohdista tätä skaalaa.
Mä yritän löytää iloisuutta. Mä yritän löytää tahtia. Mä yritän löytää hiljaisia kohtia, missä korvat saa kerätä itsensä. Tässä mä vähän mokaan. Vähän. Niin mun pitäisi luoda tähän jotain resonoivaa laulua. Jos joku voisi antaa mulle pillerin, millä mä tuun Jack Blackiksi, niin haluaisin sellaisen. Kiitos. Mistä tää nyt sit kertois? Mitä? Siis mä haluun tehdä sieltä alhaalta. En siis halua laulaa alhaalta, vaan haluan pitää äänen resonoimassa alhaalla, kun laulan korkeampaa. Mut mistä mä laulan? Mistä tää kertoo? Kuka mä oon? Mihin mä oon menossa? Miksi mä oon? Minkä takia? Eksistentiaalinen kriisi. Niin kuin aina. Mistä tää kertoo? Nyt kun mä laitan tallennuksen, ottaako se tota kautta vai mitä kautta? Testataan. Jean, Jean d'Alamour. Ihan oikein se tallentaa se. Hyvä. Totta noin, niin joskus ottaa tuon kameran mikrofonin kautta sen tallennuksen ja sitä mä en halua. Teema. No jos nyt repisi jotain, mikä mun mielen päällä on tällä hetkellä. Oma riittämättömyys. Saksi Tilosen biisi. Oma riittämättömyys iloisena kappale. Koska mä en riitä, te muut riitätte mun edessäni. Ei siinä kuule auta mitään muuta kuin lähteä testaan. Niin kuin napina merilaivaa, niin kuin napina laivaa, niin kuin apina laivaa. Mä en tiedä ollenkaan, miten tätä merilaivaa ohjataan. Enkä mä tiedä, mistä sen ohjekirjan vois löytää. Ja sikäli en mä osaa sitä lukeakaan. Mä en tiedä ollenkaan, miten tätä merilaivaa ohjataan. Tätä mitä elämäksi noin yleensä kutsutaan. Nils Holgersson korkealla ilmassa on. Menin sit sammuttaa koko nauhoituksen, kun tossa meni Hani. Ja siis täältä ikkunan takaahan ne huomaavat, kun minä heilutan heille hyvää matkaa ja huudan, että Nils Holgersson korkealla ilmassa on. Mistä sen... Ei ku, mihin mä oon menossa?
viimein mennessä kokemaan. Mä löytäisin sen kitaran. Mä pistän nää sitten nopeutettuina siihen videolle. Miten se menee ympäätöisin? Testaisin! Tylsä. Loppu ei ihan onnistunut. Mä voin joko säilyttää sen, tai sit mä teen noin. Eli mä säilytän sen ja yritän vielä kerran. Miten laiva kulkee? Harmi. Se oli lähellä. Okei, no nyt tulee tää, mitä sit kans voi tehdä. Undo remove. Ja säilytetään se kohta, mikä saattoi olla ehkä ihan ok. Okei, siinä olisi ollut hyviä kohtia, mutta en mä säilytä sitä. Sitten kannattaa maistaa. Ootte hyvät. Perkele. Multa vaan katkee se juttu. Niin. Nyt. Teetä. Joo, no se on aika tylsä. Mä otan sen jo nyt pois. Nyt on semmonen hetki, että mä käyn ottaa juomista. Semmosta, missä ei alkoholia. Ja mä tuun takas. Moi. Niin kuin apina laivaa. Ei. Niin kuin apina ohjaa valtamerialusta. Niin kuin apina ohjaa valtamerialusta. Mä en osaa ohjata mun elämän alusta. En vaikka sä mulle kirja nostaisit juuri sitä varten. Koska mä oon apina. Mä luulen, että se on tää.
niin kuin apina ohjaa. Mä muokkaan tän ja mä julkaisen tän. Olipa prosessi. Moi moi.